Smolnassa, joka on alun perin ollut aatelisnaisten tyttökoulu, rakennettu 1800-luvun alussa. Ja tämä on juhlasali. Ja tässä juhlasalissa on nämä tyttökoululaiset järjestäneet suuria tanssiaisia. Tämä on ollut silloin ennen 1917 lukua niin pelkästään tyttökoulu, sisäoppilaitos, jossa aatelistytöt opettelivat taitoja, joita aatelisnaiset tarvitsevat. Sitten kun tuli vallankumous 1917, niin tytöt saivat keväällä normaalisti päästötodistuksen ja syksyllä lokakuussa niin täällä tässä salissa niin alkoi kokoontua sitten joku neuvosto. Sali on tosi upea ja täällä on tehty remonttia. Näiden kaakeliuunien takana on lämmitys- ja ilmastointilaitteet. Ja tämä on täysin toimiva sali, missä järjestetään nykyäänkin tilaisuuksia. Mutta tänne oli hirveän vaikea päästä tänne Smolnaan tutustumaan. Tämä kamerakin täytyy näyttää, että tämä on toimiva kamera. Tulimme metallinpaljastimen läpi ja kamerat ja kännykät tuli muovilaatikossa toisesta kohti. Mutta kyllä tämä on tosi upea juhlasali.